Ja täällä meillä vielä lauantai-iltana oli koko kulmakunnan ja lähitienoitten varmasti kaikkein kiiltävin 900 saappi. Valitettavasti en kerennyt tehdä siitä videota silloin, kun olisi ollut ajankohtaista, mutta nyt se on hivenen myöhäistä. Täällä on nimittäin satanut vettä. Sillä välillä, kun me oltiin Eestissä, niin täällä on satanut vettä. Ja tämä auton poloinen on tahriintunut. Näköjään toi vesisade, mitä taivaasta alas tulee, niin se on noin likasta, että tuo katto on mennyt ihan tommoseksi niin kuin laikulliseksi ikävästi. Että ainoa, missä vielä näkee sitä kiiltoa, niin se on tässä kyljessä. Tämä kiilti kokonaan ihan samalla tyylillä kuin tämä kylkikin tässä näin, mutta nyt se on taas mennyttä. Se varmaan kyllä lähtisi siitä tuo lika pois, kun huuhtelisi ja kiilto palautuisi takaisin, mutta en jaksa nyt ruveta kiillottelemaan tässä vaiheessa, koska nyt pitäisi lähteä vähän saabistelemaan. Ottaa saappi allensa ja lähteä. Siinä sattui vielä olemaan oikeat väritkin tuossa. Aatteen punainenhan se pitää olla. Kiitos vaan lahjoituksesta. Silloin lahjoitushan tämä lippis oli. Aatteen mukaista. Kyllä. Eli tämän kesän vahaus on tosiaan tälle ajoneuvolle suoritettu. Täällä on tämmösiä pieniä vaurioita havaittavissa. Vähäisiä kuplimisia esiintyy. Kiven hakkaamia ilmeisestikin, kun ne tuossa ovat. Kyllä niille varmaan jotakin täytyisi tehdä. Ja sitten se taas olisi iloinen. Mutta näin. Kas vain. Siellä on tommonen paskalehtikin tuolla takapenkillä. Pitäisiköhän tuo paskalehti laittaa postiin? En tiedä, jaksanko. Ehkä pitäisi, se voisi olla ihan kohtuullista ja ystävällistä. Sellaista. Palataanpa taas jälleen myöhemmin, sitten kun keksimme jotakin hyvää videoitavaa. Tämähän nyt on vain tämmöistä täyteohjelmaa, koska eihän meillä tässä mitään kunnon asiaa ole. Mutta näihin saabillisiin kuviin ja tunnelmiin täältä silti.